Tervetuloa uuden videon pariin. Tämän videon aiheena on Mannerheimin ristin ritaari Taavi Törmälehto, jonka historiaan mahtuu tapahtumia, mitä emme haluaisi ajatella Mannerheimin ristin ritaarin tehneen, jotka ovat vasta nyt tulleet oikeastaan julki. Mutta seuraatko videoitani, mutta te olette tilannut kanavaani. Siinä tapauksessa pyytäisin tilaamaan kanavani ja tukemaan sen toimintaa sillä tavoin. Tilaaminenhän on ilmaista. Ja lisäksi, mikäli olet kiinnostunut kirjallisuudesta, löytyisi tuosta otsikon alta BookBeatin tarjous liikkeineen sinulle. Mutta mennäänpäs nyt sitten itse videoon. Ensiksikin pahoittelut. Itselläni on kova flunssa, joka varmasti kuuluu äänestä. Mutta mennään siitä huolimatta itse aiheeseen. Taavi Armas Törmälehto syntyi 27. maaliskuuta vuonna 2022 Haapavedellä maanviljelijäperheeseen. Taavi on kertonut lapsena nauttineensa talvisin hiihdoista kotimetsissä sekä kesäisin uineista Pyhäjoella. Myös hänen muistelmistaan löytyy paljon asioita hänen rakkaasta veikkoveljestään. Kansakoulun hän kerkesi käydä ennen kuin karkasi 17-vuotiaana vapaaehtoisena talvisotaan. Taavihan oli kuulunut vuosia jo suojeluskuntaan. Hän palveli kiväärimiehenä sekä lähettinä niin Lementin kuin Lavajärvenkin seuduilla. Talvisota oli ohi, joten nyt Taavinkin oli aika opetella, mitä sota on teoriassa. Eli varusmiespalvelus kutsui. Kun jatkosota syttyi, Taavin kohdalla jo 19-vuotias nuorukainen lähti palvelemaan Ruben Laakuksen 5. divisioonan jalkaväkirykmentti 4. pataljoonaan. Hän oli hyvin tunnettu uhkarohkeudesta ja pelottomuudestaan sekä siitä, ettei sotilaskuri ollut aina päällimmäisenä mielessä, tai ainakaan halua ollut noudattaa sitä. Tästäkin huolimatta vuonna 1941 hänestä tehdään Mannerheimin ristin ritaari. Perusteluina oli hyvin paljon hänen uhkarohkeutensa liittyviä asioita, plus sitten kuitenkin oma-aloitteisuuttaan. Esimerkkinä on käytetty muun muassa seuraavaa noin 1,5 viikon tapahtumaa. 14. helmikuuta vuonna 1941 Vilokin taistelussa oli Törmälehdon joukkueen johtaja haavoittunut. Näinpä Törmälehto oli ottanut oma-aloitteisesti ohjat käsiinsä ja saanut omat suojaan haavoittuneiden kerran. Ja pari päivää tästä valtasi hän yksin vihollisen panssaritorjuntatykin Koirin ojalla. Ja reilu viikko tästä oli Törmälehto taas vauhdissa, kun hän tuhosi yksin vihollispesäkkeitä Tuulesjoella. Vuonna 1942 Törmälehto siirtyy lähetiksi ryhmänjohtajaksi ja joukkueen johtajaksi jalkaväkirykmentti 11. Törmälehto haavoittui 3 kertaa. Vuonna 1941 Aunuksessa sekä Rajakonnussa ja vuonna 1943 Uhtualla. Sodasta kotiutuessaan hänellä oli alikersantin laatat kauluksissa. Kotikylällä hän oli hyvinkin kunnioitettu sotasankari. Mutta tämän sotasankarimme tulevaan historiaan mahtui yksi vakava vahinkokin, kun hän oli 67 vuonna Göteborgin telakalla töissä. Hän osallistui tappeluun, jossa tappoi miehen. Kun oikeus oli käyty, huomasi Taavi, että vankila oli hänen kotinsa 5 vuoden ajan. Suurin aika tästä tuomiosta meni kuitenkin Sörnäisten vankilassa. Hän on myös kirjoittanut kirjan Marskin ritarin tilitys, jossa hän kritisoi Suomen armeijaa sekä esimiestään Wolf Halstia. Taavi Törmälehto kuoli 15. joulukuuta 2007 Kauniolan sotavammasairaalassa. Veikko veli
kuoli jatkosodan lopulla Alokasleirillä. Kuolin syystä oli monenlaista kertomusta, aina itsemurhaa, pontikan juontia sekä paleltumista. Ja muutenkin tämä herra olisi minua kiinnostanut paljon enempi, mutta hänestä en vain löytänyt internetistä juurikaan tietoa, johonka olisin uskaltanut täysin luottaa. Hänestä on myös kirjoitettu kirja, mutta sekin on romaani, joten välttämättä se ei kule koko ajan totuuden kanssa käsikädessä, vaikka kirjoittaja on kyllä sanonut, että suurin osa pohjautuu todellisuuteen. Ja uskon näin. Mutta joka tapauksessa kiitoksia kun katsoit videon ja nähdään tässä seuraavan videon parissa. Se on moro.